Laavantaa ilto. Ja nythän mennään suomen kielellä. Ollaanhan me englannissa jo tämän illan vlogi. Mikähän perkeleen. Satana hillopurkki. Mikä teillä on? Monsikka hillo. Onko sinulla hillopäivät? Tuleeko sinun kolmiosta hilloa? Punaista. Repäse auki. Maista. Levitä hilloa. Jahan tässä on videota tullut pukkaan tuo lentovideota ja kaikkea muuta videota. Ja ne jotka ei tykkää lentovideosta, niin ei huolta. Tämä on vasta alakusoetta. Niitä tullaan nimittäin niitä videoita niin satoi. Jopa tuhansia sinne. Mutta en nyt tiedä tuhansia, mutta vituusti niitä tullut, kun siinä kun aina kun hankittaa sen lisää verimetejä, mahdollisesti uusia koptereita ja kameroita ja näin, niin ai vittu, että tulee lentovideota. Tule sinäkin käymään katto kävelijän ammattitutkinto. Kattoluukku.gmail.com katolla. Elämä on iloisempaa. Kaakkuksen Joonin kanssa kierrettiin kessuja 70-luvulla ja katolla. Filterit unohtui nyt tuonne maankamaralle, niin meidän täytyy polttaa karvapersi. Ennen aikaa kun miettii, kun on näitä vanahoja saksalaisia pornofilmoja, niin akoilla on semmoset pikimustat vitu pillukarvat, että tarvinnut satana kompasi, että pääsi siellä läpi niistä. Nykyaikana ei taida enää semmosia pillukarvoja olla. Eihän se nykyaikana ennen leikataan kulli ja pillukarvat pois. Kunnon mustat vittukarvat, jossa on paskakikkaita. Lopetellaan täältä tähän. Näihin hienoihin tunnelmiin. Katolta.